Elikkäs tosiaan me tryhardataan tässä videossa Fortnitea, ja tosiaan meidän tryhardaus on vähän erilaista kuin teidän tryhardaus. Tosiaan ennen kuin mennään tähän videoon, mä ilmoitan, että mulla on 3000 V-Bucks-kiveä käynnissä. Jos te haluatte osallistua, tilatkaa kanava, kommentoikaa V-Bucks, millä te pelaatte, ja teen nimi. Ja tää loppuu, kun mulla on 10 000 tilaajaa. Ei, mulla menee kaikki omaa. Ville. Älä vii! Mä rikoin sen tää. Niin. Mä push kämppä. Mä löysin kuule hyvän kämppimispotin. Oh shit. Mitä paskaa? Noniin, nyt tapetaan joku. Noni, nyt mä keksin. Ostos kärryt sinne alle, noni. Eikö siihen päälle siis? Oi vittu, päästölle hauska. Ei, et tee sitä. Mitä? Haha, mä oon alka piilosta jo. Miksi sä oot noin lobit? Ei joku homo ahdistelee mua. Juokse kutella. Ei ole trappia. Hyppää sillä bouncerilla karkuun vaan. Vittu. Vittu! Nää sun ideat on ihan paskoja! Mitä? Oh shit! Ne esittelee sille Reaper pikaksi. Ei, mä katsoin tänne nousi. En mä tarvi tappoja! Ei! Sä näit sen valoin! Okei, toi ei oo kyllä hirveen noobin näköinen. Sä tiilasit sen! No niin, ja nyt! Mä en ota. Nyt! No ota, no itse asiassa mä en sitä syö. Ei tota Jasu, koittaako nyt oikeesti voittaa, eikä vittu lennetä? Ei, ei siinä toi tyyppi! Nyt lähtee trickshot! Mä tiedän! Fuck, boy! Sä oot vedetty vähän sieltä. Vetää ja nopeasti. Mitä ei ulkona puolella pyyppiä vaan. RPG! Apuja! Katso vielä. Kato ku puska rektaa nää nuudet. Ampu seinän läpi. Oppi listaa. Sillä on paskaa aimi. Miten voi olla noin paskaa aimi? Alue! Saanko kysyä, miten voi olla noin paskaa aimi? Perus, minä. Vittu! Mulla on kämppää joku nuubi. Missä?